Katsastajat valmistautuu Nieminen, Lilkvist, Engblom. Kaisan ja Leonardon tulos 4 ajalla 40-40 ja pitää siis kärkipaikkaa tällä hetkellä. Vedetään sillä läpi ja magneettisuojat jalvoin. Minna varmaan laittaa sen vielä läpi. Se on tosi kiva, että sä oot hienosti laittanut suojat. En yhtään epäily. En mä yhtään epäily, että sä oot laittanut tosi. Se oli hyvä, kun se oli joka tällainen ja häntäkin oli jo parissa. Voi että se on kauheet hommat. Saadaan nää kaikki tallettajat. Hei, näytetään vois laittaa kyllä vielä noin putsit, että polipaat.